No, kiitoksia mielenkiinnosta. Kiitoksia. Ja kiitoksia vielä meidän ratsikoille. Osa näistä hevosista toimii opetusneuvoksena opiston ratsastuskoulussa, missä ratsastuksen ohjeen opiskelijat pitävät opetushaarjoissa. Siitä on tullut tosi suosittu esteratsas ratsastuskoulu punkiratsastajien keskuudessa. Kato on aika energinen ja innokas orivoinnin, että alkaa A-kirjaimella, vuonna 2006 syntyneiden B-kirjaimella ja arvostetulla mestariratsastajamerkillä. Nellan lempilajeja ovat nelikäänti ja töntti T2.